Me ollaan nyt Oulun Sanginjoella Sadinkosken taukopaikalla. Puitahan täällä on, mutta mä toin nyt omat poltettavat mukana, niin aion nimittäin testata, että miten palaa kahviklapi ja bioklapi. Saisiko niillä tulet aikaiseksi vähemmällä kantamisella? Eli tämä kahviklapi on sipuolaisen Paahtun uusi keksintö. Siihen on käytetty esimerkiksi Ruotsin laivoilta kerättyä kahvinporoa, joka on puristettu tällaiseksi briketiksi. Ja tämä on aika kevyt. Tuoksuu miedosti kahville. Sitten on tämä bioklapi, jota tehdään Pudasjärvellä sahanpurusta. Puristettu tämmöinen briketti. Tuntuu aika tiiviiltä ja vähän tämmöinen painavampi. Vertailukohtana kuivaa koivuklapia Kärsämäeltä. No niin, nyt mua vähän jännittää, että saanko mä tän syttymään. Kokeillaan. Toivotaan, että se syttyy hyvin. Bioklapi oli pikkusen hankala sytyttää, mutta sen jälkeen paloi hyvin. No niin, sitten. Ja koivuklapi taas oli kaikista helpoin sytyttää ja siihen tuli nopeiten käyttövalmis hiillos. Eli kahviklapi on nyt hiilloksella, tai hiillos alkaa jo hiipua. Aika nopeasti hiillos alkoi hiipua siitä sen jälkeen, kun se roihu loppui, niin pystyi laittamaan makkarat, niin hirveän kauan sitä ei sitten ollut. No niin, kaikki klapit on poltettu ja makkarat syöty. Meillä oli siis 2,5 kiloa kutakin materiaalia. Kahviklapi vei vähiten tilaa, että se on sinänsä helppo ottaa mukaan vaikka tällaiselle retkelle. Pikkusen oli semmoinen mureneva se koostumus, mutta ihan hyvä hiilos saatiin ja makkarat paistu. Ehkä tämmöiseen tulisteluun mukavin on tommonen perinteinen koivuklapi, varsinkin jos ne puut on täällä valmiina, mutta ihan hyvin tämmöisen briketin voisi ottaa mukaan reppuun.